Lauantai-aamupäivä, ollaan syöty aamiaista jo ja ulkona sataa kaatamalla. Tietä ei anneta sateen häiritä, vaan lähdetään ulos, laitetaan sadeviitat päälle ja mietitään sitten, että mitä tehdään. Mä oon toivonut, että käytäis ainakin katsomassa huokaustesiltaa. Tuolla sateessa kauheasti viihdy, niin me haetaan näitä sisänähtävyyksiä täällä. Huokausten silta. Tätä mä oon nyt koko matkan odottanut, että mä pääsen tänne. Nyt me ollaan täällä. Tarinahan menee silleen, että vangit vietiin tämän sillan kautta teloitettavaksi. Eli tämä oli viimeinen, mitä he näki Venetsiasta ennen kuolemaansa. Äkkiä se tulvii. Kyllä ne näköjään tietää, mitä ne tekee. Vaikkei nyt meri tulvii ylös, niin sade on tuonut aika paljon vettä, eli ihan hyvä, että siellä on. Ei muuten tää kännykkä ota näitä värejä kunnolla. Saitko hyviä kuvia? En, mutta sain valokuvia. Se silta tärisi sen verran, että minuutin, kahden minuutin suvien ajoilla, niin se pikkusen liikeen.